kesävideo termikkilentämisestä. Tästä löytyy kello on jotain, mitähän se on 5 maassa. On tässä melkein Jamin kentän päällä. Niin kuin näkyy, niin ympärillä on pilviä ja täällä on ollut tää on ollut tosi upea keli, vahvaa termikkiä, mutta nyt kun näitä pilviä on näinkin paljon, niin nää rupeaa lauttaantua ja sitten ne peittää varjollansa ton maan, niin termikki heikkenee. Mutta tässä oli tämmönen aukko, vähän nyt vahingossa löysin. Ei nyt mitään järkyttävää hyvää, mutta vähän vuorokauden aikaa tähän pilvisyyteen nähden, niin oikein mukavan nosto. Ja tässä koitan tuossa 90 pintaan pitää nopeuksia ja tasaiseen kaartaa tässä. Tää on aika tämmönen ehjä. Ei rimpuille, ei tempoille, kun ei tuule. Mulla on jotain 1800 metriä korkuja, kun mä rupesin tässä pyöriin. Ja nyt on vielä tähänkin aikaan illasta aurinkoenergialla on noustu tonne 2300, eli puoli kilometriä ylöspäin auringonvoimalla. Vielä jatkaa. Tää oli jo semmonen, että pitäisikö mennä kentälle laskuun, mutta kun tämmönen löytyy, niin eipä vainen malta. Moi!